Tällä videolla käydään läpi tämmöinen esimerkki, jossa tehdään Excelillä vähän tämmöistä suurempaa laskentaa. Tämän tehtävän aihe on sellainen, että tässä on mitattu hissin kiihtyvyyttä. Eli tämä mittausdata esittää, että minkälainen on kiihtyvyys, hissillä on menty jonkunnäköinen matka ylöspäin. Ja tässä on mittauspisteitä aika suuri määrä. Näitä on noin 700 kappaletta. Ja tarkoittaa nyt sitä, että kun on hirveä määrä dataa, niin edetä käsin kannata alkaa laskea, vaan sitten tekee sen tällä taulukkolaskennalla. Ja tosiaan tämä mittaus on tehty niin, että tässä on kiihtyvyysanturin kanssa menty hissiin ja tallennettu sitä dataa tämmöisellä tiedonkeräimellä. Ja ennen kuin lähdetään tämän kimppuun, niin ihan lyhyesti katsotaan, että miten sitä suoraviivaisen liikkeen nämä yhtälöt menee, niin ymmärrätte sitten, että mitä mä tässä lasken. Eli tässä on tasaisesti kiihtyvä kappale, kiihtyvyys 2 metri per sekunti toiseen ja ajanhetkellä 0, nopeus on 0. Ja tuossa on sitten tuo kuvaaja siitä, että miten tuo nopeus ajan kuluessa muuttuu. Eli tuo nopeuden muutos on kiihtyvyys kertaa aika. Tämä alkunopeus on mulla 0, kiihtyvyys on 2 ja aikaa kuluu 10 sekuntia, niin loppunopeus on 20 metriä sekunnissa. Nyt kuljettu matka, jos liikutaan vakionopeudella, niin silloin tämä laskukaava on simppeli, eli kuljettu matka on nopeus kertaa aika. Mutta nyt tämä ei mene enää niin helposti, jos tämä nopeus muuttuu tässä näin. Eli silloin kun on kiihtyvästä liikkeestä kyse. Niin silloin tämä kuljettu matka, ja nyt kun lähdetään paikoiltaan liikkeelle, niin kuljettu matka on puoli kertaa kiihtyvyys kertaa nopeus toiseen. Ja tästähän nyt tulee sitten tässä tilanteessa kuljetuksen matkaksi 100 metriä. Niin nyt tässä kuvassa, kun tässä on nopeus, tuossa aika, niin tämä pinta-ala edustaa tuota kuljettua matkaa. Ja tämä sama pätee siihen, että jos mulla on kiihtyvyys ajan funktiona, niin se kuvaajan alle jäävä pinta-ala edustaa nopeutta, joka sillä kappaleella on tietyllä hetkellä. Eli näitä peruskaavoja käyttämällä mun pitäisi tästä kuvaajasta laskea, että mikä on ensin tämä hissin nopeus eri ajanhetkillä ja sitten laskea siitä, mikä on tämä hissin kulkema matka. Se on tässä tehtävänä. Ja nyt tässä tietysti kannattaa huomata se, että tässä on mitattu kiihtyvyysanturilla, joka huomioi tuon putoamiskiihtyvyyden. Eli tämä nollataso täällä näin on tuo noin 9,8. Ja tosiaan se nopeus, jos mä haluan vaikka, että mikä on nopeus tässä tuon huipun kohdalla, niin mun täytyy laskea tämän kuvaajan alle jäävä pinta-ala tähän asti. Se pinta-ala edustaa sitä nopeutta. Ja mä otan tohon noin laskukaavat tuohon noin näkyviin, niin ehkä on helpompi seurata, että mitä tässä tapahtuu. Eli mun pitäisi laskea, että mikä on tämä nopeus. Ja se nopeus tosiaan edustaa tätä pinta-alaa täällä, tai pinta-ala edustaa tätä nopeutta, niin mun täytyy tämä nollataso siirtää siihen nollan kohdalle. Muuten tämä laskenta toimi. Ja nyt en sen kummemmin tässä videolla perustele, että mistä tämä mun korjaustermini tulee, mutta tiedän, että kun mä tämän verran vähennän näistä jokaista mittauspisteestä, niin silloin tämä mun laskenta toimii. Eli mä teen tähän tämmöisen pienen korjauksen. Ja otin tämän sen takia tähän videolle, että näette nyt tämmöisen jutun, että mitenkä mä tämmöistä suuresta joukosta niin jokaisesta vähennän jonkun saman luvun. Eli
tehdään kaava tähän laskentaan. Eli tuosta solusta vähennetään tuon solun lukuarvo. Ja nyt jos mä vaan sen pistän tuohon noin ja haluaisin nyt kopioida tätä kaavaa, niin nyt näette, että tämähän ei nyt toimikaan ollenkaan. Eli tässä on kyllä oikein tuo D2, mutta tässä seuraavassa on D3. Eli tässä Excelissä on kaksi eri tapaa viitata johonkin soluun. Ja tämä merkintä näin on niin sanotusti suhteellinen viittaus. Eli näette, että kun tämä viittaa soluun D2, niin kun mä kopioin tätä alaspäin, niin tämä viittaa soluun D3 ja tämä soluun D4. Eli suhteellinen viittaus on tämmöinen, että se kaavaa kopioidessa, niin se muuttuu se indeksi, tämä juoksee tämä indeksi täällä. Absoluuttinen viittaus onnistuu niin, että laitetaan dollarimerkit tuohon kirjaimen ympärille. Ja tähän on Excelissä tämmöinen näppäoikotie, silloin kun tämä vilkkuva kursori on tuossa solun kohdalla, jos te painatte F4-näppäintä, niin siihen tulee nuo dollarimerkit tuohon kirjaimen ympärille. Ne voi toki ihan kirjoittaakin siihen. Se ei siitä muutu miksikään, miten ne siihen laittaa, mutta itse tykkään käyttää tuota F4. Ja nyt jos tätä kopioi, niin nyt täällä on kaikissa, viitataan tuohon samaan soluun, ja silloin kun nämä dollarimerkit on tässä viittauksessa, niin tämä on niin sanotusti absoluuttinen viittaus. Ja tämä pitäisi nyt sitten vetää tuonne alas asti. Näitä on täällä monta sataa. Niin silloin kun tässä Excelissä on sarakkeita vierekkäin ja te haluatte täydentää tämän jonkun sarakkeen niin kuin tämän toisen viereen, niin tässä riittää, että teillä on valittuna, näytän sen tuosta ensimmäisestä, teette tämän ensimmäisen. Ja silloin kun tässä oikeassa alakulmassa tuo kursori on tommonen musta rasti tai plussa, niin jos tässä tuplaklikkaa hiiren vasenta näppäintä, niin Excel täydentää tämän sarakkeen niin pitkälle, kun tässä vieressä on tätä dataa. Ja mä haluan tämän kuvaajan muuttaa nyt niin, että tämä kuvaaja on tämä korjattu kiihtyvyys, eli se, mistä mä oon vähentänyt ton termin. Mä oon tämän kuvaajan tähän piirtänyt nyt valmiiksi. Näitä kuvaajien piirtämistä ja käsittelyä on erillisillä videoilla esitellään. Niin kuvaaja on tuossa. Ja mä haluan muuttaa nyt siihen, että se niin kuin toi data, mitä kuvaaja esittää, niin onkin tämä C-sarake. Tämä onnistuu Excelissä erittäin helposti, jos nämä sarakkeet on samankokoisia. Eli silloin kun tuo kursori on tommonen 4 nuolta, niin mä voin tätä valintaa siirtää ja mä vaan vedän sen tuohon päälle. Niin nyt tuohon kuvaajaan vaihtui tämä mun korjattu data. Ja nyt mun pitäisi sitten tämän ylemmän yhtälön mukaisesti laskea, että mikä on tämän kappaleen nopeus täällä eri ajanhetkillä. No, mä oon itse ollut täällä hississä, mä tiedän, että alkunopeus on 0, joten mä kirjoitan tähän 0. Ja mä oon laskemassa nyt, että mikä on nopeus sitten tämän 0,02 sekunnin jälkeen. Nyt tämän koko ajan muuttuu tämä nopeus, mutta mun oletukseni, tämä kiihtyvyys muuttuu koko ajan. Niin oletukseni on se, että kun mulla on riittävän tiheästi näitä pisteitä, niin tämän 0,02 sekunnin aikana kiihtyvyys on vakio. Eli aina ton 0,02 sekunnin aikana niin mä voin olettaa, että tämä yhtälö pitää paikkansa, eli tämä kiihtyvyys on vakio. Niin tuohon soluun, tämä on tämä mun V0, niin tähän pitäisi lisätä tuo kiihtyvyys kertaa sitten toi aika, kuinka kauan ollaan kiihdytetty. Eli tällä pienellä kiihtyvyydellä on kiihdytetty 0,02 sekuntia. Ja mä kirjoitan tuohon sen 0,02. Eli
sen pienen hetken jälkeen niin mun nopeus olisi tuo. Ja tähän seuraavaan soluun pitäisi kirjoittaa tämä nyt sitten näin, että tämä on se mun alkunopeus, eli tarkastellaan väliä 0,02–0,04. Eli tuo nopeus, tuohon lisättäisiin sitten tämän kiihtyvyysarvon tuoma lisäys. Näin. No nyt mulla on tässä kaavassa 2 viittausta, D9 ja C10. Eli D9 on aina tuo edellinen solu ja C10 on aina tuo viereinen solu. Jos tätä kopioi tästä alaspäin, niin mun oikeasti tarvii kirjoittaa vain kerran tuo. Eli mä voin tätä nyt kopioida näin ja toi suhteellisen viittauksen takia, että toi indeksi tuossa juoksee nyt niin, että se viittaa aina näihin yläpuolella ja vieressä oleviin soluihin. Ja taas kun mä tiedän, että mä haluan täydentää koko taulukon, niin tuohon alareunaan musta plussa, tuplaklikkaus, niin laskenta tulee tehtyä siitä. Mä haluan nopeudesta piirtää kuvaaja. Niin nyt, jos on yksi kuvaaja jo piirretty ja haluaa ihan niin kuin samanlaisilla asetuksilla tehdä toisen, niin tämäkin on kyllä kätevä tehdä näin, että Ctrl-C:llä kopioidaan tuo kuva, Ctrl-V:llä pastetaan se tuohon, tai liitetään, ja jälleen kerran mä tuosta valitsen ton datan, mitä tämä kuva esittää, ja otan tuosta kiinni tästä valinnasta ja siirrän sen valinnan tuohon noin. Tietysti tämä täytyy kirjoittaa näin. Ja nyt huomaatte, että täällä kuvassa tämä ei muuttunut tämä teksti, mutta tuolla se muuttuu. Eli mä klikkasin yhden kerran tuossa ja aloin kirjoittaa, niin tämä teksti muuttuu, kun mä hyväksyn enterillä ton tekstin. Ja nyt tässä on nopeus metreinä sekunnissa ja tuon näköinen on toi hissin liikkeen tai hissin nopeuden kuvaaja. Ja tämä 1 metri sekunnissa on tuommoisen tavallisen henkilöhissin nopeus, maksiminopeus. Eli tästä näkee, kun nämä kuvat on allekkaan, että tämä hissi ensin on paikallaan, nopeus alkaa kasvaa, ja sitten kun ollaan saavutettu tuo maksiminopeus, kiihtyvyys menee nollaan, eli liikutaan vakionopeudella. Ja sitten kun ollaan pysähtymässä, niin hissin nopeus tietysti pienenee, eli kiihtyvyys on negatiivinen. Ja sitten kun ollaan pysähdytty, niin kiihtyvyys menee nollaan ja nopeus menee nollaan. Tässä nyt tämän anturivirheen takia tämä ei ihan täsmälleen mene nollaan, mutta ei nyt välitetä siitä. Kuljettu matka. No valitaan nyt, että alkupaikka on mulla 0. Ja jälleen mä oletan, että aina tämän 0,02 sekunnin aikana niin tämä nopeus ei muutu. Eli tämä on aina hetkittäin liikkuu vakionopeudella tämä hissi. Todellisuudessa se on jatkuvaa se muutos, mutta me tarkastellaan tätä tämmöisenä pienenä palasina. Eli alkupaikka oli tuo 0 ja siihen lisätään matka, joka me 0,02 sekunnin aikana kuljetaan tällä nopeudella. 3 mikrometriä. No, selvä. Tämähän nyt on käytännössä sama asia kuin 0. Tämä johtuu siitä tosiaan, että tässä on pientä tämmöistä kohinaa ja vaihtelua tässä. Eli nämä ei ole ihan täsmälleen nollia nämä mun luvut. Ja sen takia tähän nyt tulee tämmöinen pieni matka, mutta näette, että tämä ei lopputulokseen vaikuta juurikaan. Ja tätä pitäisi taas kopioida tästä sitten alaspäin niin, että aina tähän edelliseen lukuun lisätään sen seuraavan aikavälin tuoma muutos. Ja jälleen tuosta jos tuplaklikkaan, niin saan noin kaikki täydennettyä. Ja mä teen saman kuvaa ja kopioinnin tähän näin. Eli tuo data, niin mä haluankin siihen tuon. Ja tuohon noin paikka metreinä. Niin tuossa toi kuvaaja on ja tommonen 7,4 metriä näyttää tää mun hissi liikkuneen. Eli tommonen 2 tavallista kerrosväliä on toi hissin kulkema matka. Tämän esimerkin tarkoitus oli näyttää nimenomaan tämä Excelin vahvuus tällaisessa tilanteessa, missä laskettavaa on valtavan suuri määrä. Ja sitten tämmöinen tilanne, että mitä ei
ei aidosti kyllä käsin pysty niin kuin laskemaan. Et kyllä niin kuin jos pitäisi nämä jokainen laskutoimitus tehdä käsin, niin tässä on useita tuhansia laskutoimituksia, niin ei ole mitään järkeä niitä käsin tehdä. Ja jos tässä ei olisi tarvinnut selittää koko ajan mitä tekee, niin tämä olisi ollut alle minuutin homma tässä Excelissä tehdä tämä koko laskenta. Vielä kertauksena näitä tärkeintä pointteja. Tämä absoluuttinen viittaus, eli kirjaimen solumerkinnän kirjaimen ympärille dollarimerkit, saa F4-näppäimellä suoraan ne siihen. Niin silloin tuo viittaus pysyy absoluuttisena, että se on aina siihen tiettyyn soluun. Toinen on tämä suhteellinen viittaus, eli kun mä viittaan vaan johonkin soluun ja sitten kopioin tätä laskukaavaa eteenpäin, niin aina tämä viittauksen tämä indeksi kasvaa 1 jokaisessa mitä täällä on. Ja ehkä hyvä oli tämä kuvakopiointi, koska näitähän joutuu muuten sitten muokkaamaan hirveästi, mutta jos yhteen kuvaan muokkaa ja sitten vaan siihen kopioon päälle, niin homma sujuu aika paljon joutuisammin. No joo, katsotaan näitä laskuesimerkkejä joku toinen vielä sitten erillisellä videolla.